Ja tervetuloa takas seuraamaan Super Mario Bros. Crossoveria. Se on Samppa Hytkinen tässä ja... Me oletään... Wow! Dr. Light läks lentämään. Totani... Ja silläkin on fucking pistooli. Ja silläkin on Rush. Mut tota... Hetkinen, mitä me olin sanomassa? No siis tää oli tää... Survival-juttuja. Tosiaan niin tota niin... Koska tää nyt jäi vaiheessa, niin mie en pystynyt vaikuttaa asiaan niin sen enempäätä, niin... Et onks tää nyt joku vanhempi versio vai onks nyt oikeesti tehnyt jotain muutoksia? Että niin tää nyt menee vähän... Mitä? Wow! Selvitellä vaan. Jewelmanin musiikki Mega Man 9. Ja miksi tää on lagaamaan vai mitä vittu? En mä tiiä. Ihan sama. Itseasiassa tääkin... Ai jaa! Dr. Light on robotti! Se räjähti perinkeli. Gemini Man, go! Ai jaa, tässä olikin Magnet Man -kentän musiikki. Mä ajattelin, että se olisi ollut tuo... Vittu! Paru vittu! Gemini Manin kentän musiikki. Käy tääkin. Tääkin on ihan hyvä. No fuck. Tää hei, tää itseasiassa niinku... Miksi tää on lopeva? Jotenkin otti oudot nuo ohjaukset vastaan. No tää pyörittää nyt sitä Gemini Mania kaiken aikaa. Ja me tonne haluun mennä. Burstman kentän musiikki kuullaan, jos ei muuta. Tää nyt jostain kumman syystä vähän näitä ohjaukset ottavaa omitusta vastaan, niin tää nyt ei pienen viiveen välillä. En tiedä mistä johtuu. Tosi se varmaan se viime osa niinku videota niinku tallentaa vissiin vieläkin tai jotain, niin sillä voi olla vaikutus. No niin, nyt sahaa tää. Perkele juttu. Ja! Tää mun ase melkein vittu ryssi mut. Menesti minkä takia me yritän tähdä tonne satana lipputangon laspa, kun ei se, sitä laippia tunnu saavu millä. No nyt tuli ihan bass. Mega Man 10. Tyylillä. Se on... Ah, fuck! Se on niinku... Downloadable character, niin sano. Downloadable content. DLC. Bass. Siin Mega Man 10. Wow! Mikä on mun mielestä ihan... hauska idea. Ja hyvä idea. Ei perse! Onneksi tää Bassilla on tää satana tuplahyppy. Olemassa!
paitsi tosta se ei oo Sakuma-systeemistä. Eikä tossakaan. No anyway. Ja nyt ollaan taas Dr. Cocksack. Eiku Cossack. Nyt on Dustmanin kentän musiikki. Nyt on Skull Barrier kyseessä. Mega Man 4. Skull Manin kyky. Tosin tää toimii vähän eri periaatteella, koska tää on niinku vähän niinku se vesisuoja, mikä on siinä Mega Man 10. Tää on vaan niinku fuck! Yritettiin tehdä mahdollisimman niinku Mega Man 4-mäiseksi. Sanotaan näin. Ai tää pystyy jatkamaan. Ai jää nyt tää näköjään otti sen. Revataa Mario. Linkkiä me ollaan nähty. Tetrimino. Bass. Ja Megaman. Sit arvotaan vaan ja sieltä tulee tottakai Gemini Man. Tää laittaa tänne maailman. Tää ei jostain syys tehny kuva, se ei tehny sitä ilmahyppyä. Hyi saatana! Pien hetki. No niin, ja sit jatketaan. Resume game. Tuntuupas nyt jotenkin oudon. Hitto kun miehen niinku miehen saa tätä niinku ohjaa, niinku tota tommoista ohjenta yhdistetty tähän, niin tähän hommaan, niin se niinku helpottaa sitä hommaa huomattavasti. Kun niin tota, tää on niinku nettisivulla pelattavana. Kun niin jos me, niin jos me vaan saisin, mun mielestä tätä pystyy kyllä myös ohjaamaan pelata. Jotku on, mun mie on ymmärtänyt silleen. Mutta tota niin, jostain vitun syystä niin mie en vaan saa tota niin minun ohjeita ainakaan pelittää tähän. Niin mie joudun pelaan tää fucking näppäimistöllä niinku. Te voitte vaan kuvitella kun pelaa jotain niinku tällaista peliä näppäimistöllä. Se on astetta haasteellisempi kyllä. No okei, no miehän aloitin silloin niinku aloitin näppäimistöllä ne tän mun kanavan nää jutut. Se on ihan totta. Mut tota niin, silloin se meni vielä suhteellisen hyvin. Mut kun niin siitä on aika, kun me on niinku ylipäätään viime pelannu millä perkeleen niinku näppäimistöllä tämmösi. Kun ei oo tarvinnu. Niin, se on nyt on vähän, niinku hankaloittaa vähän tätä asiaa. Vittu! I'm gonna suck, I fucking suck at this fucking game, I suck at this fucking game, fuck! Täällä on näkö ihan tämmönen oma Super Mario Bros. Tyyli. SNES-tyylinen tää musiikki. Miten mun tonne pitäis nyt ylettää? Kato ylettipäs. Säteet. Hetkinen, tuo taisi olla Zelda kakkosesta.
Mikä nyt? Tää on ihan vaan Zelda kans. Oracle of Seasons tyylinen. Mikä juttu? Ihan loogista periaatteessa säteet tekee vähemmän vahinkoa kuin toisten miekan lyönti. Niin se itseasiassa on tainnut olla aina ennenkin. Ei päästä pelaaja liian helpolla. Ja äkkiä vittu se. No. Se nyt vähän leikit niinku hengelläs tässä hommassa. Hieman. Joo. Mitä? Tää nyt keskittyy, niin jotenkin niin me ei pystynyt kontrolloimaan niin sitä, niin... Tapahtui jotain. Tää on varmaan kuitenkin, kun se oli... Thank you, Catman. But that's the life is in another castle. Tää niinku keskitti tän jutun jotenkin. You can now revive. Joo, kiitos. Revivean bassin. Pitäisikö vittu Luigi? Tosin Luigi on kyllä vähän liukkaampi ja semmoinen vähän kömpelämpi tässä, niin... Mie en yleensä pelaa Luigilla, mikä on kyllä sääli, koska mie... Mie pidän Luigista enemmän kuin Mariosta, että silleen Luigi on semmoinen mun lempi hahmo Mario-sarjassa. Tää on Link to the Past, siis sen verran me tiiä. Me en ite oo kyllä siellä koskaan pelannut läpi. Me on vähän pelannut sitä, mut... Se ei vaan... Se Link to the Past... Me... Siis... En mä tiiä. Siinä on varmaan paljon semmosia salajuttuja, mitä pitäis niinku... Niinku tietää. Että ni, siinä niinku... Ylipäätään niinku pärjää. Mutta niinku tuntuu, että meikäläinen vaan delailee siinä kaiken aikaa. Ja niinku... Mie vaan on niin paska siinä pelissä. Siinä on semmonen ongelma olemassa. Vittu, tuo kuuluu niin kova ääne. Tässä juo suoraan ihan vaan pullosta niitä kokiksia sun muuta kuin... Niin, heti kun ei keksitä enää mitään sanottavaa, niin ruvetaan vittu ääntelemään ja joutrottelemään jotain ihan omia. Ai jaa, tossa oli tommonen. Noniin, hieno homma, vitu hölmö. No nyt päässään pelaa Luigilla. Tää on niin liukas, niin tämmönen kun... Tätä on jotenkin vähän vaikea ohjata. Tää kyllä hyppii ihan vitun korkealle, mikä on kyllä plussapuoli, mut... Jos tän liukkaudesta ja kömpelöydestä vaan niinku... No niin, tuo just! Tää kestää niin vitun kattokaa tätä! Kääntyy niin saatanan kauan ympäri. Jos tosta vaan, jos ton vaan saa haltuun ja pystyy vaan hallitse ton, niin
Sitten niin Luigi on vitu hyvä hahmo, varmasti. Mut kun mie en vaan ite kykene siihen. Fucking vittu antaa olla. Kerätään tos vain muutama kolikko mitä pystytään. Sitä on niin liukas! Tää on ehkä laitettu liian liukkaaksi tähän. Se me muistat jossain niin Super Mario Bros. Lost Level, siis Luigi on vähän liukas ja silleen, että tota ne hyppii korkeammalla, mut se ei oo näin naurettavan liukas. No niin, hyvä. Ei oo näin naurettavan liukas. Et on niinku ammuttu pikkasen yli minun mielestä. Jos koskaan ei oo ennen Luigia ollut noin vaikea ohjata. Ja nyt jatketaan Luigilla pelaamista. Siis mie en ymmärrä, miten ne on oikeesti voinut ryssiä tänne pahasti tän Luigin ohjelmin. Se ei oo koskaan ikinä ollut näin vitun tämmönen fucking liukas tämmönen luikku! Miten ne on ryssinyt tuon? Oikees harmittaa sanoa, että niin Luigi on huono hahmo tässä. Tää harmittaa sanoa ylipäätään, että Luigi on huono hahmo, mutta se tässä pelin vaan ikävä fakta on se, että se on. Ja näin lähellä loppua vielä. Oh my god. Mitä oikeesti pitäis fiksata tuon Luigin ohjaus? Se ei oikeesti oo missään Mario-pelissä ollu noin liukas se tollanen. Wow! Mulla on vieläkin vähän ihmetyt tätä, että niin. Miksi? Normaalisti niinku tässä on ollut se jousipyssykin. Onko se sit vittu oikein niinku... Vaihtoehto on se, että se on survival, eri juttu, tai sitten on vaan joku ihan eri versio, minä me pelaan. Dr. Cossack. Cossack. Ballsack. Nyt kun on SNES-tyyliseltään, niin sitten on laitettu näköjään niin Mega Man 7 musiikki. Oliks ne sille mitään muuta Mega Man peliä? Jos sitä futista ei lasketa. Mega Man Soccer. Siis semmonen perus Mega Man tasoloikka ammuskelupeli. Perkele! Fuck! Ani oli Rockman & Forte, mut sehän julkaistiin vain Japanissa. Mulla ei kyllä mitään käryä, mistä Mega Manista äänesi tuolla yhdessä. Olisiko tää sit peräti sit Rockman & Forte, koska ne... Me on joskus hyvin kauan aikaa sitten pelannut sitä. Tää on megamainen boss, mikä on tehty sitten Game Boy Advance-versiolta, mut... Tai on tehty se Game Boy Advance-versio niinku Japanin ulkopuolella. Niinku tää nakkainen pitu vasara. Joo, mut voit se kuolla! Minun hyppäs yli. Mie en oo kyllä sitä pelannut, se on ihan vitu vaikee loppupele. Mie en oo ikinä vissiin päässyt sitä läpi. Yhden pystyn revivaamaan. Täh? Are you finished reviving? No! Link. Taitaa olla siitä...
Link's Awakening versiosta pelistä. Ai, tuolla oli sieni! Mä en oo koskaan tiennyt tuota. Tekin vissiin tutkasta sit joskus, kun pelaa niinku ihan sitä Super Mario Bros. 1. Koska me oppii siitäkin, että siinä on se continue juttu olemas kyllä siinä ihan alkuperäskin. Sitäkään me en koskaan tiennyt. Se oli 30 vuotta... Onnistuu salassa, salaisuudessa, ja nyt se vihdoinkin selvi. Mä en tiedä, miten se on. Hei, Super Mario Land 2 -tyylinen! Tulee mun niin paljon muistoja mieleen. Silloin pentuna, kun pelas Super Mario Land 2, sit sen mun Super Mario Land 2 peluu. Oh my god. Pitäis pelata taas Super Mario Land 2. Siitä on vaan läpipeluta turha tehdä, koska niin mä oon tehnyt sen jo. Ja mitä sen tehdä sen täydellisen... Ai tässä on... Ahaa! Ja mitä sen tehdä sen täydellisen pelunkin vesi. Minä ajattelin, että mitä musiikille tapahtuu. Fuck. No. Perkele! Huhhuh, mä en hyppätä jo alas. Tää tippu alas lähin. Ei, tuot saa sitä. Ai. Toad! Kaikki varmaan tietää Super Mario Bros. 2, mikä on niinku... Eurooppa kattaa USA-versio. Mitä? Mitä se tolleen? Yhtikö? Huiskahti tonne alaspäin. Tota niin, siinä oli kun se... Pelataan Mario Luigi toiselta prinsessalla. Fuck! Ja... Siinä homman nimi on vaan se, että niin tota... Siinä ei hypitä vihollisten päälle, siinä vaan heitellään niinku tyyli jengiä toisella päin. Fireman! Ja yllättäen niinku Icemanin musiikki. Ei perkele! Painu vittu! Huhhuh! Fuck! Mitä se? Joo. Tää oli tää osa tässä. Mennään täällä, niin mie selvittelen tätä asiaa, mikä tässä nyt oikein on ongelman nimi, et miks... Et on. Mie selvittelen asiaa täällä, niin... Sitten aloittaa uusi tätä hommaa ja niin poispäin. Ja katsotaan siitä eteenpäin. Saappa kiittää ja se on moro.